Mean. Nee, tiene te pico que hay en la mitad de tapato. Ojo. Oxe, hieno. Hieno taulo. Tapa. Mita pyro teke. Pyro derpa. Ja derplakin derpa. Mitäs löysit? Onko se peilikuva? Tuu tänne. Mihin sä meet? No niin. Niin vauva ei nyt leiki sun kanssa kuule. Vauva on liian pieni vielä leikkimään. Joo. Niin vauva on liian pieni vielä leikkimään. Joo, mut mä leikin sun kanssa. Joo. Okei, okei, melkein voitit. Melkein voitit. Riittääks sit jo? Painin sit suohon. Mä painin joku päivä ehkä sutkin vielä suohon.